Hei vaan! Lordi ja Tumma Nuoli. Halloween. Mikä se on? Olen täällä metsässä ja mietin tällaisen syvällisen kysymyksen. Mennään kysymään, täällä on joku metsämies. Hei, tietäisitkö sinä mikä on Halloween? Hui helvetti, mikä originelli hahmo. Kyllä. Mikä siinä on, että meitä ihmisiä kiehtoo kaikki, mikä pelottaa? Juontaako juuret sinne lapsuuteen? Tiedättekö, kun teillä on sylissä semmoinen pieni vauva, niin mitä pienelle vauvalle yleensä tehdään? Mitä musiikkia olisi mukava kuunnella Halloweenin aikaan? Mitä se semmonen musiikki voisi olla? Sami? Shock rock. Ja shock rock. Mitä ikinä tarkoittaakaan, juuret vievät 50-luvulle, jolloin Amerikoista nousi hauta-arkusta voodoo-papin näköinen tyyppi nimeltään Screaming Jay Hawkins, joka matalalla äänellä sanoi ja lauloi I put a spell on you. Ja sitten 60-luvulle tultaessa olikin olemassa semmonen kaveri kuin Arthur Brown. Ja 60-luvulla sitten Arthur Brown. Hänellä oli corpse paint ja liekehtivä kruunu ja hän sanoi I am a god in hellfire! Mutta mitä tapahtui 70-luvulla? 70-luvulla Alice Cooper tuli giljotiineineen, kanoineen ja höyhenineen pelottelemaan yleisöä. Sen jälkeen 80-luvulla King Diamond ja Wasp yrittivät pitää liekehtivää pikaria, mutta Lizzie Borden oli se, joka teki parhaiten. 90-luvulla kaikki oli melkein nähty. Slipknot, Rob Zombie ja Marilyn Manson olivat ne, jotka yrittivät vielä säikytellä. Mutta minusta tuntuu, että meidän eväät ovat varsin pienet tähän jaksoon. Meidän pitäisi käydä juttelemassa jonkun henkilöoletetun kanssa, mutta olisi muutama vaatimus. Mieluiten hirviö. No ei, miksei kysytä Lordilta. Se on kunnon mörkö. Kyllä. Let's go! Tumma Nuotti. Hyvät naiset ja herrat, olemme tällä hetkellä tässä Tumman Nuotin kanssa haastattelemassa Mr. Lordia. Ja koska on kyse Halloweenista, on ajatus siitä, että mikä pelottaa kaikista eniten. Ja oi, mikä ääni sieltä tuli. Se pelotti minua hetkisen aikaa. Mutta Mr. Lordi, nyt ensinnäkin, mikä oli ensimmäinen julkaisu, minkä ikinä itse hankit? Kissin Destroyer. Minä vuonna? 83. Ja mitkä asiat johtivat tähän ratkaisuun? Oliko kyseessä kansi? Valinta oli kyllä, näin on siis kannen perusteella. Tässähän on, haluatko pitkän kaavan kertomuksen? Mielellään. No, kaikkea lähti siitä, kun muutin Keminmaasta Rovaniemelle ja tokaluokalle ja siellä sitten mun luokkakaveri kysyi, että lähdetäänkö musakirjastoon kuuntelemaan Kissiä. Mie, että lähetään vaan, enkä tiennyt, että mikä se semmonen Kissi edes on. Ja siellä oli Creatures of the Night sitten siellä ja mie en nähnyt kantta, mie en nähnyt kuvia enkä mitään, tykkäsin vain kovasti kuulemastani. Siitä jonkun ajan päästä, niin kun sitten kävin muidenkin kavereiden kanssa siellä kuuntelemassa ja sitten tuli jo Likidappikin ja kaikkea. Ja sitten mulla yksi kaveri sanoi, että miksi sä aina käyt kirjastossa kuuntelee, että minkä tähän sieltä ostaa itse. No jaa, sehän olikin semmonen yllätys, että niin totta, jostakinhan näitä hankitaan. Ja sitten äiti ja iskän kaa Rovaniemen Sokokselle ostamaan sitä Kissin levyä. Ja miehän en tiennyt, että niitä on useampikin. Mie luulin, että niitä on ne 2. No yllätys oli melkoinen, kun kumpaakaan näistä 2 levystä ei ollut siellä Sokoksella. Ja se oli muita. Kannen perusteella valakkasin sitten Destroyerin, joka on mielestäni hyvä näköinen levyn kansi. No, totta helkutissa. Noniin. Mutta miten sitten, jos lähdetään tällaiseen kissidikkailuun,
Niin Tähänkö se nyt meni sitten? Tähän se nyt meni. No niin. Tän piti jäädä niinku se meidän haastatteluun niinku sinne loppupuolelle, mutta Sie niinku sitten niinku pidättäydyt suunnitelmassa ja aloitit. kyllä, koska Kissihän yhdistää meitä kaikkia. Enemmän tai vähemmän. Siis kaikista maailman bändeistä, niin siis Kissi on yksi niistä. Kyllä. On, Ja ehdottomasti. sitten jos mietitään, mikä Kiss-biisi oli se ensimmäinen, mikä särähti sinun korvaan sille positiivisella tavalla. Tiedätkö, kun mulla on semmoinen tunne, että sä tiedät näihin nämä vastaukset. Se kysyt sillä lailla sen verran pohjustain. God of Thunder on se biisi. Ei ollut eka Kissin biisi, mikä kuuli, mutta se on se biisi, mikä räjäytti niin sanotusti No meikäläisen. sehän on täyttä jylinää ja Niin. rankkaa riffiä ja Kyllä, näin päin hyvä pois. biisi. Ja Mie tykkään, että hyvä laulu. Tykkään edelleen. on. Genen mestariteos. Tai itse asiassa No Paul ei- Stanley ei Niin. ole. Sehän tässä vitsikästä onkin. Että... Ja muistan, että sitten kun osas alkaa lukemaan niin labelista niin näistä kavereita, siis tässähän on virhe. Että eihän tämä ole Paul Stanleyn biisi, kun tämähän on, mutta sehän on Paul Stanleyn biisi. Joo, ja ne, ketkä ovat kuulleet Paul Stanley laulaman God of Thunder, sehän on viehättävä versio, mutta ei... Hupsuhko. Hupsuhko, kyllä. Mutta kyllähän se Gene hoiti homman sisään. Joo, kyllähän siinä- Esrenin poppihan oli oikeassa tässä. Juuri kyllä. näin, aivan. Mikä se on sitten, kun Shock Rockista voi puhua Lordin kohdalla, niin mikä on itselle ollut niinku veret seisauttavin musa-kokemus? Ai siis Shock Rock. Shock Rock. No kyllähän se Kissi tietenkin on tämäkin, mutta onhan niitä... Nyt pitää pikkusen täsmentää kokemus. Veret seisauttavin kokemus Shock Rock-osastolla. No okei, joo, Kissin siis verenpurskutushan hommahan on aina, joka sattumoisin useimmiten on God of Thunderin alussa, niin sen Kyllä. näkeminenhän on sekä Legendaarinen videolta kohtaus. että siis sehän on kova, mutta että kyllä tietenkin Alice Cooperin Guillotinihan on, on Joo, se väkevä, on mutta klassikko. sitten myös Lissi Bordenin toilailut. Joo, niin ne on kyllä. Lisilläkin vähän arvoa. Ja Waspin ekat, niin kuin kaikki, niin kyllähän nämä kaikki menee siihen kategoriaan, että kyllä mie tykkään. Joo, jännästi se Lizzy Borden on unohdettu. Kyllä. En mie ole unohtanut, mie en Mutta ole. siis Kukaan sehän on minäkään. äärimmäisen mahtavaa tavaraa. Kaikki, ketkä dikkaa Iron Maidenia ja Queensrychea ja Ja King näin päin Diamondia pois. sanoisin jopa. Joo, kyllä. Niin Ei ehkä niin olisi, progea, mutta joo. mutta siinä olisi kyllä artisti, mikä kannattaa tsekata. Lizzy Lizzy Kyllä, Borden. Lizzy Borden. Ehdottomasti. Ihan Lizille Katsotaan. terkkuja vaan sinne. Hähä kattoo. Ilman Ihan muuta. varmasti. Mutta jos puhutaan semmosesta asiasta, että joku biisi, mikä olisi pelottanut oikeesti. No siis tää on jännä, että siis Destroyerilla se Sweet Pain, se alku, kun se niin se oli mun mielestä aika pelottava. Silloin penskana. Ja sitten se loppu, siis viimeinen raita Niin se Destroyerilla. oli kummallinen, joo. Joo. Siis, ja siinä oli jotain aavemaista, siis tää Joo. rock'n'roll party, Joo, outo Esrenin huumepääkikkailu, kummallinen. Siis se oli jotenkin hyvä pointti, mutta se Joo. oli jotenkin pelottava. siinä oli jotain takaperosta ja näin päin pois. Hetkinen, kun mä mietin, että siis aivan kun olisi muuten joku biisi ollut penskana, joka oli pelottava. Mulla on semmoinen tunnetaso nyt, että ihan kun olisi ollut joku biisi, joka mua pelotti oikeesti. Mä sanon heti, kun mä muistan. Nyt kannattaa kysyä jotain muuta väliin. No heitetään sitten semmonen, oot luultavasti myös leffafani. Niin, Niin mikä olisi semmonen leffa, mikä niinku kaikista eniten meni tonne ihon alle? Evil Dead. Evil Dead. Joo, ykkönen. Ykkönen. Joo. Siis silloin aluksi, mutta Evil Dead Niin. 2 on mun suosikki. Siis mun kaksi suosikkileffaa on E.T. ja Evil Dead 2. Hyvin eri syistä, niin kuin voi arvata. No kyllä. Mutta Evil Dead 1 oli sellainen, joka oli mun mielestä se on penskana ihan järjettömän pelottava. Et siis siis myöhemmin on tullut totta kai paljon muitakin ja paljon pelottavampia. Niin esimerkiksi mun mielestä Blair Witch Project oli aivan pelottava. Joo, Kun joillekinhan se ei Omassa toiminut ollenkaan. primitiivisyydessään. Se oli niin uskottava, että se oli niin hyvin tehty se koko siis siinä Gonzo-meiningissä, niin se oli niin uskottava. Niin. Ja se kehitti sen koko genren. mun Kyllä, mielestä. kyllä. Ja Blair Witch Project, siis Se- minä se- muistan, se on- kun niin. se alun perin, se kun tuli, niin minä jollain tavalla katsoin, niinku, että ei helkutti. Tää on niinku elokuvien Venom. No joo, tavallaan, joo, kyllä. Et siinä on jotain semmoista primitiivistä,
todella alkeellista, mikä niinku vaan jotenkin iskee johonkin. Joo. Ja vähän samaa kuin Evil Deadissäkin siis ekassa, että siis semmoista vähän niinku kotikutosta meininkiä, mutta se niinku toimii niinku sen niinku hyväksi. Kyllä. No. Mutta toki on siis pakko sanoa, siis Hohtohan on pelottava ja varsinkin tää muikkeli siellä kylpyammeissa juttu, niin sehän on aivan kova ja Ringi, siis nimenomaan jenkkiversio Ringin niin ykkönen, niin se on mun mielestä pelottava leffa ja onhan näitä. Oliko se VHS:n tuho? Uunot. Itse Ringi. Uunot. Uunot. Itse nostaisin myös tämä pitää nyt arvata. Twin Peaksin ja Bob-hahmon siinä, niin se oli. Mulla ei tuo Twin Peaks, se ei koskaan lähtenyt. Niin jotenkin, mä oon yrittänyt sitten, varsinkin nyt kun tuli Twin Peaksin se uusin kausi, niin sitten mä jotenkin taas yritin, mutta jostain syystä se ei kun se jotenkin menee liian hapokkaaksi mulle. No se kyllä aika hapokkaaksi meni jotkut jaksot. Paljon oli perästä pysymistä. Ja sit jos lähdetään niinku tähän Lordi-maailmaan, niin just tässä tänään mietin sitä, että Lordi ilmestyi maailman 2000-luvun alussa. Siis tavallaan debyyttilevy ilmestyi. Elikkä just nimenomaan pomppuhevi maailman. Elikkä wiki wiki wow! Bam bam! Yeah, chicken down, motherfucker, bang, dang, dang! Tämä albumi. Kyllä! Debyyttilevy ilmestyi juuri sellaisen aikaan, milloin klassinen heavy rock oli täysin niinku periaatteessa, se on ainoastaan fanien keskuudessa niin, kova juttu. Hyvin marginaalissa, joo. Ja itse muistan, nyt tää on ehkä myös sokeraava asia. Ensimmäisen kerran kun kuulin Lordia, oli Would You Love a Monster Man? Ja minä ajattelin niinku, että okei. Nyt on Ville Laihiala kuunnellut paljon Acceptia. Tiedätkö mikä Acceptin biisi mulla tuli mieleen siitä? En. Would you understand to give you all my life? It's hard to understand. Okay. Russian Roulette levyltä. Mulla oli. Niin mulla tuli silleen, että okei. Ja hauskaa on se, että en ole koskaan tuota ajatellut. En ollenkaan, koska kyseinen kappalehan on sävelletty sillä viisiinsä, että yhteen väliin joskus edelleenkin teen silleen, että me alan siis, jos me haluan tehdä jonkun tyyppisen biisin, niin me otan skitaan, me alan jamittaan jotain niin riffiä ja laulan sitä mukana. Ja me lähden niin paljon sitä niin jatsaamaan siitä pois, että siellä jää niin tietty se niin tunnetaso siihen edelleen. Se on periaatteessa Kissin Thrills in the Nightista, me on jammannut sen. Et siis periaatteessa me on siitä jamittanut sen. Okei, ja sit sama tuli mieleen toi Ville Laihiala teema sieltä, mutta sit se piti hommata koko levy. No, se on, kiitos. Silloin ne BMG kiittää. Mut siis, joo, se on hauska, että Laihialaa on kuullut niin monestikin, mutta hauska, mien itse sitä kuule yhtään. Mun mielestä meillä on ihan eri soundi. Joo. Se on jännä. Mutta se on se ensimmäinen, siis itellä on myös siis samanlaisia tämmöisiä, että jos minä kuulin ensimmäisen kerran jotain Halloweenin, niin minä pidin sitä ihan niinku Iron Maidenina. Vaikka sillä on mitään periaatteessa niinku yhtäläisyyksiä. Mutta jos lähdetään tähän kauhuteemaan. Okei, uunat on pelottavia. Ehdottoman pelottavia. Mutta jos esimerkiksi nyt mietitään, taivaalta laskeutuisi UFO. Ja se tulisi sulta esimerkiksi pyytämään esimerkiksi jotain Kissin levyä, niin minkä sä antaisit? Olisiko se Destroyer? Miten tää meni Lordimaailmaan? En mietiä. Niin se et tiedä itekään. En. Niin Kissin levyä, niin minkä mä antaisin? Kyllä mä varmaan sen Destroyerin antaisin kyllä. Okei. Entäs tai siis, no, se on niin helppo vastaus aina sanoa, että Destroyer on se paras, mutta siis mullahan niinku suosikki niinku Unmasked on yksi mun suosikkilevyjä, sitten niinku Revenge ja Carnival of Souls on mun suosikkilevyjä, Asylum on nyt me niinku kasarikissin lapsi, että siis mulle 70-luvun Kissi on silleen, että joo, no siellä on se Destroyer, mutta jotkuhan on sellaisia kauhean ortodokseja, että ne on vaan ne 3 ekaa ja alivet ja tälleen, mutta silleen, että no mun mielestä ne on paskempia biisejä siellä kuin myöhemmin. Mun mielestä niin
Itselläkin oli kasarikissi, Joo, se oli niinku kasarikissi on se. Silloin oli melodiat ja toi tarttuvuus hallussa. Joo. Niinku koko albumin mitalla. Aivan. Mutta jos nyt oikeasti sukelletaan sille lordimaailmaan. No niin. Jos esimerkiksi... Taas mentiin kissimaailmaan äsken. Joo, tää on jännä juttu. Kissi on kuin magneetti. Kissityypit, jos viime viikollakin me hengailin ton Chris Dalein kanssa, mikä on Bruce Dickinsonin bändissä ollut, niin me ei mistään muusta juteltu kuin Kissistä. No niin, eikä siinä ei mitään väärää. Ei, Chris Daleille terkkui vaan. Kattelet sillä kummiskin, vaikka et ymmärrä hölkäsen pöläystä. Mutta lähes siellä Joo, jatkamaan. mitä hyvä, tai mitä niinku shock rock bändi, että se onnistuu, niin mitä sun mielestä olisi siinä reseptinä? No kyllähän se nyt pitäisi kyllä ne biisit pitäisi jollakin lailla olla edes jonkunlaisia. Nimenomaan kun Alice Cooper sanoi vastikään jossain haastattelussa, että nyky shock rock bändit ei tajua sitä, että pitää olla poimia vaikka Beatlesilta tai Kissiltä tai joltain muulta bändeiltä niin tarttuvia melodioita sun muita ja sitten vasta voi alkaa miettiä sitä niin kuin siis profiilia. Kyllä siis, niin kuin siis oli se niin kuin siis genre mikä tahansa, paitsi räppi, niin kyllähän siis pointti on se, että kyllähän niin kuin biisien pitää olla jostakin kotoisin. Kyllä. Niin kuin, kyllä se on Alice Cooperin suhteen aika paljon. Ja se on siis tyylistävyys, mutta jos shock rockia mietitään, niin mikä siinä on tärkeä, niin totta kai siis, no se on se visuaalisuus, jolla ei sitten ole musan kanssa mitään tekemistä. Joo. Koska no, siis kyllähän niin tähän shock rock, jos se rock-sana jätetään pois, niin kyllähän niin yksi niin hienompia teoksia on siis kuitenkin Michael Jacksonin Thrillerin video. On. Ja biisinäkin, niin se on niin kauhubiiseistä ihan yksi niin lyömättömimpiä. On. Että ei se se punoo niin monta genreä yhteen. Niin, mutta kyllähän se niinku, no siis se visuaalisuudessahan se on niinku se... Ja visuaalisuus nimenomaan on niinku se avainasema tässä tällaisessa shock rockissa. Ja tässä, jos ihmiset siellä kuvaruudun takana ei ymmärrä kyseistä asiaa kuin visuaalisuus, niin voi kuvitella kaikki shock rock bändit, esimerkiksi vaikka Lordi, Bermuda sortseissa lavalla, teepaidat päällä, ilman maskeja. Toimisiko se? Tai Rammstein ilman minkäänlaista lavashowta. Tai sitten vaikka Kiss Bermuda sortseissa. Tai Alice Cooper golf-varusteissa. Se voi näin myös ajatella. Niin, se on se... Minä en ikinä oikein digannut tuosta niinku shock rock genre niinku siis sanana, niin se jotenkin silleen vammainen. Kun ajatellaan, että kyllä niin joo, Alicella oli vielä niin sitä, että yritetään niin shokerata vielä Waspiin asti. Ja minä sanoisin, että viimeinen niin oikeasti silleen niin shock rock, tai no, on niin typerä se termi, mutta tämmöinen, niin on ollut Slipknot, joka yritti shokerata. Ja Marilyn Manson oli se toiseksi viimeinen. Joo. Jotenkin tuntuu, että se niin Slipknotti, niin siinähän niin se tippui siinä se shokkivalue sieltä pois, kun ne näyttivät naamansa maskien takana. Joo, niin sen jälkeen kaikki ne jutut siitä, että joo, tehdään hakkaa toisiaan ne maskit päässä ja kusee ja paskoo sinne maskeihin, niin sen jälkeen kun sä näet oikeasti, että ne on ihan finninaamaisia teiniviksi jätkiä, niin ei se vaan niin enää... Sen jälkeen alkoi kuulostaa vähän Stone Sourilta. Se ei vaan niinku enää ole... Kun siis se vaatii tietyn mystiikan siihen, vaikka niinku... No joo, niin. Nykyään on asioita, nykyään ei oikein voi millään enää shokeratakaan. Ei voikaan. Siis minä sanoin jo parikymmentä vuotta sitten, minä sanoin, että ei oikeasti, että eihän voi shokerata millään muulla tavalla kuin oikeasti tehdä joku ihan järjetön. Että joku bändi, jos se haluaisi niinku oikeasti niinku sen julkisuuden. Ihan varmasti niinku pääsee lööppeihin. Se, että bändihän ei etene siitä eteenpäin. Ei. Aivan, mutta jos se lähdetään tavallaan mielensä pahoittamismusiikki. Joo, mutta se on eri asia, koska joku tää ihan mitä aina joku alkaa nillittää kaikista. Nyt muuten tästä tuli mieleen semmonen, ihan otetaan lennosta. Hoi! Onko ikinä Lordilla ollut tällaista niinku protesteja keikkapaikkojen ulkopuolella? Onko? Onhan. Meillä oli siis meillä ollaan miettinyt, kyllä se oli jo ennen Arokkalypsyä, että kyllä ekojen levyjä aika, niin Pohjanmaalla kun ollaan jossakin Kauhajoella ja mitä näitä on, niin Lapua ja tällaisia näin, niin kyllä siellä oli
oikeesti Jeesuksen kaverit niinku siellä niinku keikkapaikkojen ulkona kylttien kanssa, että Jeesus on ainoa lordi ja kaikkea tällaista. Se oli näin. No sittenhän oli siis siellä meidän viisureissulla Kreikassahan oli ortodoksit, ei tykännyt yhtään. Ja mehän ei itse niitä nähty, mutta nehän oli protestoimassa siellä hotellin ulkopuolella. Ja ne on yleensä niitä, jotka ei ole perehtynyt asiaan yhtään. No se on juurikin toisaalta näin. sehän taas, jos niitä mainostetaan, niin sehän on parasta mainosta ikinä. Ja siis oikeastaan tollaset maat, jossa on niinku uskonnollisuus niinku tiukkaa, niinku Pohjanmaa. No, Siellä. Siis tämmöisissä paikoissa, jossa niinku ollaan niin sanotusti ämpäri päässä. Ja täytyy muistaa, että minä itsekin olen kuitenkin niinku, siis juuriltani ja suultani minä olen vanhoillislestadiolainen. Että niinku myös voi järkevästi suhtautua tähän politiikkaan. Voi jos tutkii asioita, antaa eikä mulla niinku, kukaan mun sukulainen ole ainakaan tullut mulle niinku pyhävettä heittelee päälle. Tai sinä muuta. lordi, sinä räjäyttelet niitä lampaita siellä lavalla. Niin. Miten siis tämähän on jostain A-studion meiningistä, missä oli joku kaveri selitti, että siellä on ne saatanan palvojat, niin Amerikassa ne lavalla räjäyttelee lampaita. Miten se on edes mahdollista? Ja samaten just tää niinku Venominkin tää, että juomme kuolleiden pappien oksennusta. Miten se on käytännössä edes mahdollista? Kun hulluita on se, että kun menee läpi. Niin. Se oli kun se hulluita, että tyhmille menee läpi noin läpät. Niin, koska ne kattoo vaan niinku sen, miltä se näyttää. Ei sen enempää. Tumma nuotti. Ja tämä on Tumma nuotti ja on aika katsoja kysymykselle. Ja kysymyksen esittää Martti Torremoliinoksesta. Ja hän kysyy näin. Miten niin 2 voi olla 8? Parahin Martti 4 kerrottuna. Onko se oikea vastaus? Koska oikea vastaus saattaa olla myös tämä, mutta kyllä minä itse lähtisin siihen, että no toisenaan se vaan on niin. Toisenaan se vain on niin. Terkkuja vaan Martille sinne Espanjan aurinkoon. Hei. Holaa! Ai. Mikäs on muuten sinun Martti Servo lempilevy? Lempilevy. Kun mulla on niinku lempibiisejä oikeastaan. No heitä vaikka lempibiisit, top 3. No siis UFO, sitten Kuka siellä on meikäläisen niinku ihan all time favorite. No Kyllösen Pentti on aika kova ja sitten otas nytten näen Plektran mystisen tuo Odysseus. Joo. No näitähän nyt on, näitä on paljon. Ja tämähän on muuten itse asiassa, mikä meitä on yhdistänyt myös tämä Martti Servous. Kyllä. Jos näin voidaan sanoa. Mutta tässä niinku Servonta. Ja itselleen niinku, jos levy täytyisi sanoa, niin. Kiitos kysymästä, niin se on siis Sydämen amiraali. Siinä on muuten kaikki nyt nappaa ja kaikki. On, siellä on niinku kaikki klassikot. On siellä kyllä. Terkkuja vaan sinne päin. Mutta siis kyllähän siis sitten tämmöisenä niinku vanhana pakettina siis tää live-levy Avatkaa ovi, niin siinä on ja väkevä setti niinku. Ja siinä on yksi mun suosikkilaineja niinku live sitä. Ai, Fonisoul unohtui. Näin käydä voi artistille. Näin käydä voi artistille. Asetetaan ihmiselle rajat. Täällä se on taivas ja taivas on samanvärinen kuin maailman sinisin taivas. Ja muutenkin live-levyille pitää antaa niin kuin tilaa. Ne on mun mielestä semmonen aliarvostettu. Joo. Siis Napanderin siis live-levyhän on yksi parhaita live-levyjä koskaan, koska se on siis se tuo lisää niihin biiseihin se Martilla se liveys. Liveys, aivan. Koska se tuo kaikki sen hauskuuden ja kaikki tämän niinku tämmöisen niinku spontaaniuden. Ja Marttia kuulimpaa hahmoahan ei ole olemassa. Se on sitä vaan luonnosta. Mutta jos sille lähdetään live-levyihin, siinähän on jännä, jos bändillä on niinku ura 70-luvulla, 80-luvulla ja vaikka 90-luvulla. Ja sitten kun tulee live-levy, olkoon se sitten studiossa tehty, itelle ihan yksi hailee, mutta silloin kaikki biisit on samalla viivalla. Totta. Ja mitäs sul tulisi mieleen semmosia live-levyjä? Siis hyviä live-levyjä? Niin. Muuta kuin siis Martti tai Napanderi. Niin, jätetään Martti nyt
No lepäämään? Siis kaikki nyt oottaa, että minä sanoisin Kissin niin kuin alivet. Jos jätetään tossa, Kissi nyt täysin pois. Koska mun mielestä siis se no joo, siis alivet on mulle Kissi-fani, ne on niinku yliarvostettuja levyjä. Siis mun mielestä ei ne oo se. Siis Alive 3 olisi, joo. Mut oikein kun mietin, että mikä on muuten lähes niinku mahdoton vasta. Mä oikein yritän miettiä, että onko joku live-levy, josta mä oon niinku tykännyt oikein silleen kovasti, niin ei oikein King oo. Diamond? No, ei, mutta mikä live-levy on King Diamondilla? No, Deadly Lullabies. Ai semmonen, joo. Ei oikein niinku, kun live-levyissä oli vähän semmonen ongelma, että kun no hauska on se, että vaikka mie en oo mikään Maiden fani, mutta niinku, muistan, että siis Live After Death oli silleen niinku penskana, se oli kova, koska Maideni on varmaan muuten sellainen bändi, että se kuulostaa livenäkin tarpeeksi lähellä, tai siis se on yhtä tasokasta kuin levylläkin. Uskoisin. Niin se sanoisin, että se on niinku ehkä sellainen, niinku, se Live After Death oli sellainen. Vaikka en ole sinänsä siis Maidenia ymmärrän ja arvostan, mutta en ole mikään silleen niinku varsinainen fani. Mutta joo, sanottaisiin näin. Miksei? Näin minä nyt sanoin se kuitenkin. vaan on niin. Toisinaan se vaan on niin. 4 kerrottuna. Kyllä. Sitten yksi shokeraava kysymys tähän väliin, että kuuluuko ananas pizzaan? Kyllä mulla kuuluu. Mulla se kuuluu. Tämä saattaa sokerata kaikkia katselijoita siellä. Ananas kuuluu jalapenon kanssa siihen niin kavereiksi. Kyllä se vaan näin osaa. I agree. Ehdottomasti se tuo siihen hedelmällisyyttä. Kyllä. Ja hei, Joo. sit on viimeisen kysymyksen aika. Mikä on Lordi vuosina? Teilläkin on pitkä taival. Mikä on se Spinal Tap hetki? Mikä Oi no just nyt tässä parhaillaan on yksi, mutta onhan näitä ihan. Mikä nyt tulee mieleen ensimmäisenä? No tää on nyt vähän pitempi tarina, mutta siis me oltiin siis Moskovan Punaisella torilla G8-maitten kokouksen yhteyteen järjestetyssä mikä se nyt oli, mutta joku toinen konsertti, jossa oli siis jengi, se oli televisioitu, sitten siellä oli Scorpions, sitten siellä oli, mie nyt muista, mutta joku räppimies Amerikasta ja jotakin ja näin. Ja mä piti vetää 3 biisiä, häiritte muuten noit Popedan torvet, ollaan niin vaikea keskittyä, no anyway. Ja sitten me tullaan paikalle, teknikot paikalla, kaikki näin, ollaan valmiina menossa niin vetään, niin sitten meille kysytään, että vedättekö playbackina vai akustisesti. Sitten me, että no ei kumpaakaan. Ja se on siis se televisioidaan suorana Venäjän televisioon. Sitten niin sieltä, no ei, kun ihan livenä vedetään. Sitten ei ole vaihtoehtoja, että se on joko playback tai akustinen. No meillä ei ole koskaan vedetty akustisesti koskaan mitään, ei meillä ole edes niin näin. Niin, no varmaan niin sitten singbackina. Ei singbacki, vaan playback. No sitten varmaan playbackina. Mitä se kuullaan niin oikeasti ennen hetkeä, kun me mennään stagelle. No me mennään. Sitten meidän silloinen rumpali Kita katsoi, että ei, siinä lavalla on siis pöytä, tämmönen pöytä, millä me istun. Ja siinä on niinku ihan tavallinen joku Blaupunkt CD-soitin. Sitten että ei, että vedetään nyt meiltä niinku raiturilta sentään, ettei pompi venäläistä. It'll be fine. Sitten no eihän nyt tää pomppii että eihän nyt, ne oli, että ei, kun hyvä, me pannaan suoraan CDltä täältä pyörimään. No ettekään, niin nyt pitää mennä, nyt lähtee. Sitten mennään, niin kuin näin, niin eka biisissä sitten sillä niinku punainen tori hiljeni, kädet laskee, kaikki kattoo pää kallellaan, mitä Sitten mä ajattelin, että no okei, koska mulla oli mikki kädessä, niin mä ajattelin, että no alright. Että ei mitään, että mie niinku seivaan tämän tilanteen niin, että mie sanon, koska siinä tämän kyseisen konsertin yksi pitää vetää sitä torvea ja lujaa. Niin seivaan sen niin, että sanon, että näin käy, kun käytätte piraatti-CDitä. Että ajattelin, että tähän onkin oikein nokkelaa, että koska osa sitä konsertin pointtia oli se, että se oli niinku antipiratismi homma. Joo, kyllä. Puhun, mitään ei kuulu. Sitten mulle huidotaan sieltä, että se on feikki se mikki. Se oli siis ihan lelu, siinä oli vaan ledivalo palo. Se oli niin noloa, se oli niinku ihan
noloa. Sitten Joo. vielä 2 biisiä lisää playbackinä. Niin jos Spinal Tapin momentista puhutaan, niin toi. Joo, joissa Jos ei niinku, bändillä ei ollut mitään osa-aika-arpea eikä mitään vaikutusmahdollisuutta tollaiseen ihan hirveeseen Briteissä, tilanteeseen. kun on ollut tämmöinen Top of the Pops-ohjelma joskus, niin siinä on rockbändejä pyydetty kans playbackilla soittaa, niin nehän on vaihtanut sit soittimiin. Joo, niin on. Ja muistetaan listaohjelmassa absoluuttinen nollapiste Rollosta, niin nehän pisti teipin pala, liimatta veti suu eteen. Joo, roudariteippi suussa vielä. Olisiko mitään muuta nyt? No kyllä se nyt oli tässä. Joo. Pizza kuuluu ananakseen ja näin se Pizza. menee. Ja Jalapeenot ja ananas ja näin mennään. Ja Posso. Sitten tehdään semmonen asia, että kun olemme täällä Kotkassa, meillä on täällä paikallisherkku nimeltään Posso. Ja Posso. tässä sinulle Kiitos. semmoinen. Siellä on Mikä 2 on kappaletta. posso? Mikä on posso? No se on. Niin, Possohan on semmoinen hoikka, slimmi, tavallaan munkkimainen asia. Siellä sisällä on hilloa, mutta se on rapea. Kyse on nyt semmosesta, että sitä ei pidä sekoittaa munkkipossuun. Siis tommonen makea herkku. Kyllä, makea herkku. Okei. Kyllä. Leivonnainen toisin Kyllä. sanoen. Leivonnainen. No, Ja näistä, tykkään leivonnaisista. kyllä, ja uskon, että siellä on 2 possoa sinulle. Kiitos paljon. Ja tietysti jos haluat jakaa muiden monstereiden kanssa, niin teette monsterisen jaon. Kiitos vain. Ja näillä mennään. Ja nyt tähän väliin, jos vielä sais sen moikka vaan, terve vaan, olen Lordi. Katselette tummaa nuottia. Moikka vaan, terve vaan, olen Lordi. Tumma nuotti. Olipa merkillistä. Äärimmäisen. Mutta emme tulleet takaisin tyhjin käsin. Mutta minähän sain loistavan idean. Olisiko aika kilpailulle? Olisiko? Kommentoi alle pelottavin biisi, niin voitat Lordin piirtämän piirroksen signeerauksella verenpunaisella pahvilla. Seuraavassa jaksossa. Iskä, mikä on Hanuri? Minä olen Nettaskog ja tämä on Tumma nuotti. Yhdellä hanurilla. Hanuritoimintaa. Mikä se on homman nimi? Hommaan kumman ottaisi. Seuraavassa jaksossa. Tumma nuotti.